Tervetuloa Game Weekin pariin. Tällä viikolla tai oikeastaan seuraavan 4 päivän aikana pelejä piisaa. Ensinnäkin tänä iltana Tampereen Tappara tulee vieraaksi tänne Vaasan Sähköareenalle. Huomenna keskiviikkona Sport matkaa Jyväskylään Jypin vieraaksi ja sitten perjantaina on jälleen kotipeli Oulun Kärppiä vastaan. Tässä seuraavana teille Vaasan Sportin päävalmentaja Risto Duffan haastattelu. Risto Duffa, Vaasan Sportin päävalmentaja, tervetuloa Game Weekin vieraksi. Kiitos, kiitos. Kuinka pelipäivän aamu on lähtenyt käyntiin? No aika normaalit kuviot tässä on ollut, että palaveri pidetty ja nyt pelaajat valmistautuu sitten jäälle menoon ja lounaan kautta huiliin ja sitten kohti illan kamppailua. Missä vaiheessa teillä yleensä on selvillä pelaava kokoonpano? Kyllä se kentällisten osalta niin ja pelaavan maalivahdin osalta on jo edellispäivänä. Nyt viime peleissä on nähty ketjukoostumuksina vanhoja tuttuja, mutta myös uusia. Eli tuossa on esimerkiksi Mikael Keräsen, Luseniuksen ja Talajan ketju ollut yhdessä muutaman pelin. Mitä olet heidän pelistään tykännyt? No joo, sehän on yleensä merkki siitä, että kentällisiä pidetään yhdessä, että siellä jotain sellaista muuvia tapahtuu, mitä halutaan. Ja, tietenkin nyt tässä kun mennään kevättä kohti, niin mehän tullaan pitämään kiinni siitä, että me kierretään pelaajia, koska pelimäärä tulee niin huikeaksi tuosta kasvaan tämän kuun puolesta välistä eteenpäin. Että käytännössä joka viikko pelataan 3 tai 4 peliä, niin siinä on pakko antaa niin kuin rotaatiolle se mahdollisuus auttaa joukkuetta tuloksen tekoon. Ja niin kuin huomennakin on heti peli ja joka tapauksessa tullaan peluttaa taas toisia pelaajia, että jaksetaan nämä peliruuhkat yli. Ja meillä on harvinainen tilanne, pitää nyt koputtaa puuta. Meillä on harvinainen tilanne siinä mielessä, että meillä on kaikki pelaajat pelikuntoisia. Että on erittäin poikkeuksellinen tilanne tähän aikaan vuodesta, että yhtään injuria ei ole nyt joukkueessa. Elikkä silloin se kannattaa käyttää niin kuin hyödyksi. No miten näin valmentaja ajattelee, että onko meillä tarpeeksi kaikille paikoille pelaajia tällä hetkellä? No meillä on ne pelaajat, mitä meillä on sillä hetkellä. Että ei se kyllähän meillä tällä hetkellä on, mutta sitten mikä se tulee olemaan nyt. Esimerkiksi kun otetaan tämä ja huominen päivä, niin meillä tulee huomenna, meillä on niin kuin 4. peli 6 päivään. Että kyllähän se semmoinen tahti on, että olisi niin kuin hölmöä kuvitella, jos me monta viikkoa peräkkäin pelataan tämmöistä tahtia, niin sitten siinä ei loukkaantumisia tulisi. Ja toinen on sitten se, että vaikka ei loukkaantumisia tulisikaan, niin pitää huolehtia jaksamisesta. Että kyllä se kuorma tulee kovaksi pelaajille. Tässä ollaan nyt tämän illan jälkeen runkosarjan puolivälissä. Mitä sanot, että miten tähän asti on omasta mielestä mennyt ja missä joukkue on niin kuin menossa? No kyllähän tässä erikoinen kaus on menossa kaikin puolin, että pelataan tyhjille katsomoille ja me aloitettiin sillä 10 pelin vierasputkella ja kyllä tässä kaikkea on tapahtunut. No, mun mielestä me ollaan kaikista näistä haasteista huolimatta, mitä meidän toimintaan tänä vuonna liittynyt, niin ihan kohtuullisesti selvitty, jos me pystytään tästä parantamaan. Sehän tässä on se, että meidän pitäisi pystyä, niin kuin progressio etenee ja peli paranisi.
Jonkin verran on runkosarjassa nyt ollut, että tiettyjä joukkoita vastaan on pelattu enemmän kuin toisia. Nyt Tappara tänä iltana jo 5. kertaa. Kuinka Tapparaa vastaan? Siis me ollaan pärjätty tuloksellisesti Tapparaa vastaan erittäin hyvin. Että onko niin, että joka pelistä me jotakin pisteitä ollaan saatu mukaan. Ja sitten taas on joitakin joukkueita, että esimerkiksi Ässät, niin Ässät on ollut meille erittäin haasteellinen, että jostakin syystä näin se menee usein, että jotkut porukat käy paremmin kuin toiset. Tietenkin tämä on vähän outoa, että sitten on myös joukkueita, joita ei kohdattu kertaakaan ja kuitenkin ollaan helmikuussa. Mutta luotetaan sarjajärjestelmän laatia, että kaikkia joukkueita vastaan pelataan. Sitten jos ajatellaan tätä kevättä ja pitkälle ollaan menossa, uskon, että mitään motivaatio-ongelmia ei kelläkään tuon pitkän kevään suhteen ole, mutta onko jotain niin kuin fyysisiä seikkoja just, mitä pitää ottaa huomioon muitakin kuin se, että silloin tällä tulee niitä lepotaukoja pelaajille tarpeeksi, koska tässä on ollut tosi pitkä kausi? No joo, kyllähän sitä on haettu tälle kaudelle fysiikkaharjoittelun painotuksilla, että se huoltava harjoittelu olisi riittävän isossa roolissa. Sitä on opeteltu kesästä lähtien ja tietenkin sitä jatketaan. Varsinainen harjoittelu niin jää aika vähille tuossa joukkueen kanssa. Meillä taitaa aika pitkälle olla niin, että meillä on melkein saman verran pelejä kuin meillä on harjoituksia jäljellä. Tästä on hyvä lähteä sitten kohti tämän illan Tapparaa ottelua. Mukavaa peliviikkoa teille. Joo, kiitos.